Tervetuloa pelaamaan Project Gotham Racing 3 Retroykän kanssa. Xbox 360 julkaisupeli vuodelta 2005. Oli omana aikanaan oikein hienon näköinen peli ja muistan silloin ajatelleeni, että nyt hämärtyy jollakin tavalla niin kuin oikean maailman ja peligrafiikan rajat. Ja nyt tälleen niin kuin mitä 19 vuotta jälkeenpäin katsottuna, niin tää näyttää kyllä niin kuin sahalaitoiselta skeidalta suoraan sanottuna. Että on tosi paljon sahalaitaa sekä noissa autoissa että taustoissa, eikä noi esimerkiksi talojen tekstuurit mitenkään ihan älyttömän korkealla tosiaan on. Mut silloin mä muistan 19 vuotta sitten ihailin tätä, että kyllä nämä HD-grafiikat on vaan niin kuin tosi upeat. Siinä tulee kudospisteitä, PGR-sarja, ja tietenkin siihen kuuluu myös Dreamcastin Metropolis Street Racer. Tunnettiin näistä kudospisteistä, joita tulee tyylikkäistä suorituksista. Tyylikkäistä suorituksista tosiaan kudospisteitä jaettiin, että se oli niin kuin tarkoituksena oli tietenkin tulla ekana maaliin, mutta myös kerätä eniten noita kudospointseja. Mä muistan, että Metropolis Street Racer Dreamcastilla oli omana aikanaan upean näköinen ilmestys. Sitä seurasi Project Gotham Racing OG Xboxin julkaisupelinä, jonka jälkeen julkaistiin kakkososa sille. Molemmat huippupelejä ja molemmat myös graafisesti vakuuttavia pelejä. Ja sitten Xbox 360 julkaisuun saatiin tää Project Gotham Racing 3, että siis niin kuin tän Xboxin alkutaipaleen tärkeimpiä nimikkeitä oli kyllä Project Gotham Racing-sarja. Ja tääkin oli niin kuin siis yksi niistä peleistä, joita itse hankin ensimmäisenä uudelle Xbox 360-selleni, niin, että Perfect Dark Zero, tämä ja Quake 4. Toki sitten julkaistiin myös Cameo. Itse asiassa tuolta Rareltahan tuli itse asiassa just Perfect Dark Zero ja Cameo, että ne tuli ihan niinku kahdella pelillä siihen 360 julkaisuun, ja näistä molemmista on tulossa sisältöä myös jossain vaiheessa. Ei todennäköisesti nyt seuraavaksi, mutta molemmista on tulossa kyllä sisältöä. Ehkäpä ensi vuonna, kun Xbox 360 täyttää 20 vuotta. Niin hullua kuin se onkin. Jos ei tunnu olo vanhalta, niin nyt se tuntuu, kun ton sanoo ääneen. Xbox 360 on 20 vuotta aikaa. Se on kyllä hullua. Tämä Project Gotham Racingin Kojelaita kuvakulma oli upea ilmestys omana aikanaan ja on edelleenkin. Ja tässä pystyy kattelemaan tällä tikulla tälleen, toisella analogitikulla niin pystyy kattelemaan esimerkiksi sivuikkunasta ulos. Ja se oli mä en muista, että siihen aikaan olisi ollut muita pelejä, joissa pystyy tälleen niin kuin tätä kuljettajan päätä ohjailemaan tälleen. Ehkä oli, mutta ei ollut ainakaan montaa. Muistan, että Xbox 360 peleistä, kun näytettiin kuvamateriaalia, niin tässä nimenomaan tätä esiteltiin, että miten se kattelee noista sivuikkunasta ulos tai sitten peilistä kattoo tälleen, kun vähän kääntää tattia, niin sitten se tsiikaa tuosta takapeilistä, peruutuspeilistä, että miltä siellä näyttää. Nyt kun tää nyt silmä alkaa tottumaan, niin kyllähän tää nyt hienolta näyttää, varsinkin tää yörata, niin onhan tää upean näköinen peli kyllä siis. Varmasti silloin ainakin ollut, jos miettii, 19 vuotta sitten tämmöistä pääsi pelaamaan. Mä kylläkin sen verran muistan, että joo, HD-grafiikat oli hienoa, ja tokikin OG Xbox esimerkiksi oli vielä semmoinen konsoli, että sitä ei varsinaisesti pelattu miltään yli 40 tuumaisilta LCD-televisiolta, vaan se oli vielä puhtaasti kuvaputkitelkkareiden konsoli. Ja sitten kun siirryttiin huomattavasti isompiin tuumakokoihin ja LCD- ja plasmatelevisioiden yleistyessä, niin ehkä semmonen juttu siinä sitten kävi, että
sitä tota, helposti niinku sit pienemmältä ruudulta, niin helposti se pienempi ruutu peittää graafisia epäpuhtauksia ja rumuuksia alleen. Ja kun tullaan isompiin tuumakokoihin ja HD-televisioihin, niin sitten siinä käy niin, että niitä graafisia virheitä ja sahalaitoja ja tota, muita rumuuksia alkaa paistamaan sieltä esiin enemmän kuin mitä on sillä pienemmällä pienemmällä kuvaputkitelkkarilla, anteeksi, huomannut. Ja sitten siitä helposti tulee semmoinen efekti, että okei, onko tämä nyt oikeasti paremman näköinen? Tai että onhan tämä paremman näköinen, mutta ei edes niin selvästi. Ja sitä myös siihen aikaan pelikehittäjät paljon puhuivat, että tämä niin kuin HD-grafiikan tekeminen on tosi niin kuin anteeksi antamatonta ja tota, niin kuin paljon vaikeampaa. Että ei, ei enää saa semmoisia asioita anteeksi siinä, niin kuin mitä aikaisemmin on voinut saada. Mutta siis silloin puhuttiin sitä, että onko tämä nyt oikeasti sitten niin iso hyppy. Esimerkiksi Project Gotham Racing 2, joka oli oikein Xboxilla erittäin hyvännäköinen peli, mutta kun ne laittaa molemmat vaikka 42-tuumaseen telkkariin kiinni omilla konsoliliittimillä, niin kyllä sitä ero siinä alkaa sitten niin kuin näkemään aika reippaastikin. Mutta sitten jos vertaa just silleen, että no mä pelaan nyt 25-tuumaisella telkkarilla tätä PGR2 ja sitten pelataan 42-tuumaisella tätä PGR3, niin sit sieltä pomppaa sahalaitoja ja muuta tietenkin sitten ehkä eri tavalla silmille sillä huomattavasti isommalla näyttökoolla. Sen verran täytyy kuitenkin sanoa, että se hyppy, mikä on esimerkiksi tästä PGR3:sta vaikka sitten niin kuin uudempiin Forza Motorsport tai Forza Horizon-peleihin samalla laitteella, niin se näiden välinen hyppy on itse asiassa aika tosi iso. Ja sitten jos miettii, että nämä tässä nyt joitakin päiviä sitten videoin Drive Clubia PlayStation 4:lla, niin se on taas sitten mun mielestä niin kuin ihan älytön hyppy tästä niin kuin PGR3:sta. Että siinä on niin kuin, no tää on julkaisupeli, mutta Drive Clubkin tuli kuitenkin alle vuosi PS4:n julkaisun jälkeen, niin en mä tiedä, kun mä usein puhun siitä, että semmoisia niinku graafisia loikkia ei välttämättä enää nähdä, niin kyllä se vielä niinku tää niinku Xbox 360 ja PlayStation 4 ero, niin kyllä se niinku aika mittava kuitenkin siinä sittenkin on ollut. Tietenkin sitten, jos puhutaan PS4:sta PS5:een, niin en mä tiedä, ehkä sekin ero on sitten siinä kohti aletaan, niin kuin, voidaan niin kuin puhua, että se ero on kaventunut jo aika reilusti. Vaikka paperilla sitä tehoa onkin tullut tietenkin lisää tosi paljon. Tämä peli pyöri, nyt en halua valehdella, enkä itse asiassa valehtelekään, tämä pyöri 720p tarkkuudella. Johtuen siitä, että Xbox 360 ei alun perin pystynyt 1080p tarkkuuteen. Se tuli vasta sitten päivityksen myötä, että Xbox 360 sai myös Full HD-tuen, mutta alun perin Xbox 360 oli HD-ready-konsoli ja PS3 oli sitten Full HD-konsoli. Ja tosiaan päivityksellä sitten tätä asiaa sitten korjattiin. Nettipelihän tämäkin nojasi aika paljon, niin kuin monet Xbox 360-pelit. Silloin Xbox toi, tuossa Fight Night Round 3-videossa just puhuin siitä, että miten Xbox 360 toi itse asiassa niin kuin tosi paljon avainelementtejä, niin kuin mitä nykypelaamiseen kuuluu olennaisena osana. Yksi oli demot, sai ladattua demoja netin kauppapaikalta. Tätä demokulttuuria ei ollut konsoleilla oikeastaan ennen Xbox 360, tietenkin PlayStation 1 ja 2 sai demoja, mutta niitä sai
pelilehtien mukana ja niistä joutui maksamaan aika isoja rahoja. Xbox 360 myötä sai sitten ihan ladattua, koska siinä oli kova levy ja nettiyhteys. Niin sai sitten ladattua demoja ihan niin kuin suoraan netistä. Ja toki sitten nettipeli, se nyt tuli PS2:lle, OG Xboxille ja Dreamcastille ennen sitä jne, mutta minun mielestäni Xbox 360 niin kuin ensimmäistä kertaa silleen kunnolla, että se netti oli rakennettu oikeasti osaksi ihan niin kuin sitä konsolia ja sen käyttöliittymää saat netissä koko ajan. Ja tämä on totta kai nykyään niin kuin täysin sanomattakin selvää, että asia on näin, mutta silloin se ei ollut. Silloin kun sä astit konsolin, niin se konsoli oli siinä, sä olit offlineissa, sä pelailit pelejä ja siinä ei ollut semmoista niin kuin kaverilistoja ja voice chattia ja muuta vastaavaa, jopa PS2:lla ja OG Xboxilla, niin nämä asiat oli sitten sellaisia, että siellä oli vähän semmoinen niin kuin Liven oma valikko tai PlayStation Networkin oma valikko, mihin sun piti mennä, kun taas Xbox 360:llä se oli sitten niin kuin se netti oli joka paikassa läsnä, että kun sä pelaat, niin saat netissä, sulla on kaverilistat, kaikki siinä niin kuin, ihan niin kuin rakennettu siihen peruskäyttöliittymään, ja tämä on tämmöinen asia, mitä ei välttämättä silleen tule ajatelleeksi nykyään, mutta se oli tosi super tärkeää silloin. Ja tämä asia ei itse asiassa ollut toteutettu näin hyvin PlayStation 3:lla eikä varsinkaan Wiillä. Että niissä oli vielä, erityisesti Wiillä, mutta myös osittain PS3:lla, niin oli vielä semmoinen niin kuin vanhan liiton juttu. Ja Xbox taas sitten, Microsoft taas oli silleen, niin kuin, että he luotti tähän nimenomaan tähän nettipelaamiseen ja nettipuoleen. Ja se oli iso osa ja iso niin kuin tärkeä osa sitä heidän bisnestään, heidän malliaan. Ja toki sitten niin kuin näissä peleissä, niin kuin Project Gotham Racing 3, niin se netti oli super olennainen osa sitä peliä. Silloin oli nettikisoja ja oli erilaisia turnauksia netissä ja muuta, mihin pystyi yrittää karsiutua. Ne oli ihan sikavaikea karsiutua. Mä en vissiin ikinä karsiutunut yhteenkään turnaukseen, niihin oli oikeasti vaikea karsiutua, että siinä oli sitten joku aika-ajo, mikä piti ajaa tiettyyn aikaan, ja mä hinkkasin, että mä olisin päässyt niihin karsiutumaan, mutta se ei vaan niin kuin tapahtunut, se oli oikeasti niin kuin kovaa touhua päästä niihin, että vaikka kuinka täydellisesti sen ajat, niin oli kyllä vaikeeta. Mut kyllä tää oli yksi mun suosikkipelejä silloin 360:n alkutaipaleella, ja mä itse asiassa nyt odotan ihan innolla sitä, että mä pääsisin tekemään sen, mutta tekemään Cameosta ja Perfect Dark Zerosta ja muista niistä peleistä video, mutta mä luulen, että mä nyt kyllä teen niin, että kun ensi vuonna on tosiaan se 20-vuotis päivä 360:lle, niin ehkä sitä sitten pitää säästää kuitenkin sitä launch-kamaa siihen ja tehdä siitä sitten jonkinnäköinen isompi video. Project Gotham Racing-sarja ei koskaan ole ollut mitenkään simulaatiomainen, sen niin kuin enemmän on ollut tässä hauskassa pelattavuudessa tämän pelin viehätys sivuluisuissa kudospisteissä ja tasaisissa kisoissa. Tämä on selkeästi niin kuin Forza Motorsporttia ja Gran Turismoa alempana, mitä niin kuin simulaatioasteeseen kuuluu. Myöskin sitten se, että autosimulaatiossa yleensä kyllä vaaditaan niin kuin vähintään 60 FPS:n ruutuvauhtia, niin tässähän on päivitysnopeus on 30. Ja se on varmasti ollut myös omalta osaltaan sellainen asia, mihin on ollut pakko vaan tyytyä, koska kun tehdään konsolin julkaisuun peliä, niin silloin on aina kiire ja se, eikä pelkästään siis kiire, mutta se uuden raudan käsittely ja uudelle raudalle tekeminen, kaikki on vähän uutta ja kaikki on niin kuin sillä lailla, että no, se ei ole mikään niin kuin puistokävely todellakaan tai saunareissu, vaan se on oikeasti vaativa homma saada julkaisupeli hyvään kuntoon uudelle konsolille, uudelle raudalle ja julkaisupäiväksi. Siinä on moni asia, mitkä tekee siitä haastavan, ja siksi pitääkin olla aina
tosi tyytyväinen siihen, jos saadaan oikeasti tosi laadukkaita julkaisupelejä, niin kuin Mario 64 tai Halo tai muut vastaavat, niin se on, ne on itse asiassa ihan oikeasti aikamoisia ihmettekoja, että sellaiseen niin kuin on pystytty. Mutta tosiaan siinä on niin kuin usein sitten on paljon tämmöisiä kompromisseja, niin kuin 30 fpsn ruutuvauhtia ja muut vastaavat, niin ne on semmoisia asioita, että sen takia uuden konsolin, tai siis niin kuin jos nyt itse mitä mä puhun, siis konsolin, minkä tahansa konsolin niin kuin elinkaaren loppupuolen pelit näyttää aina ihan erilaisilta kuin miltä ne julkaisupelit näyttää, niin juurikin johtuen tästä asiasta. Mutta kyllä siis tässä hyvää työtä on oikeasti tehty. Ja nyt on se 360 launch line-upia, kun miettii Cameo, Perfect Dark Zero, Project Gotham Racing 3, niin siellä on itse asiassa oikeasti ollut niin kuin ihan hyvää pelattavaa. Et sitten kun miettii Xbox One ja Xbox Series X, niin mä en tiedä, niin kuin mihin se yritys on sitten jäänyt. Että kun silloin haluttiin saada yksinoikeuspelejä, niin kuin okay, Xboxillakin oli Halo, PGR 1 ja muut, niin mä en niin kuin tiedä, mikä siinä sitten oli, että mihin se yritys sitten niin kuin jäi, että mitä tapahtui. No Onella oli kyllä Forza Motorsport 5 muistaakseni, Dead Rising 3 ja Ryse, että kyllä sielläkin nyt jotain ei ollut, mutta Series X:llä ei ollut käytännössä mitään, niillä oli Watch Dogs ja Call of Duty, mitkä oli multiplatteripelejä. Siellä ei tainnut olla mitään niin kuin omaa. Siis siellä on niin kuin Microsoft on vaan ollut silleen, että joo, we don't care no more. En mä tiedä. Tässä on kyllä kaikki noin mittarit ja ratit ja hanskat ja näkyvyys ja kaikki, niin tässä kojelautakuvakulmassa on kyllä oikeasti tosi hyvin kohdallaan. Tämä on mun mielestä ehkä ensimmäinen niin kuin ihan superhyvä, tosi hyvä kojelautakuvakulma missään autopelissä. Kertokaa, jos on joku muu, missä on tehty hyvin ennen tätä, mutta mä melkein väitän, että näin hyvin ei ole tehty ennen tätä missään pelissä. Eikä monessa pelissä edes tämän jälkeen. Näitä alun kameraajoja mä muistan aina silloin ihailleen, että nämä oli niinku suoraan oikeasta maailmasta. Ei näytä yhtään niin vakuuttavilta enää niin kuin nykyään, kuin miten ne oikeasti silloin näytti. PGR 3 oli myös niin kuin Metropolis Street Raterissa ja kahdessa aikaisemmassa PGR:ssä niin aidot katuradat. Tässä on Tokio, Lontoo, Las Vegas, New York ja Nürburgring muistaakseni. Ja noi on itse asiassa niin kuin aika hienosti tehty. Nämä maisemat, että siellä on tehty ihan niin kuin miltä siellä oikeastikin, nyt tässä on joku Shinjuku katuosuus, niin siellä näyttää samalta miltä ihan oikeasti siellä Shinjukussa näyttää. Et erityisesti siihen aikaan tämä oli vaikuttava asia, että on tehty se niin kuin kaupunkimiljöö näin uskollisesti alkuperäiselle. Oli muitakin pelejä, joissa oli tehty esimerkiksi Kedawen PS2:lla Kedawen Lontoo oli hienosti tehty ja muutama muu peli, jossa oli tehty vastaavalla lailla, mutta se ei niin kuin erityisesti siihen aikaan niin ollut mitenkään niin kuin pikkujuttu. Nykyään se olisi varmaan helpompi, kun on Google Mapsit ja kaikki Street View, että pääsee katsomaan, mutta silloin mä muistan, niin kuin, että siitä luettiin ihan artikkeleja, että miten kehitystiimi on mennyt itse asiassa sinne niin kuin paikan päälle ottamaan videoita ja valokuvia näistä kohteista, että ne saa tehtyä mahdollisimman aidon näköiset ja oloiset kaupunkimiljööt. Ja kyllähän tässä nyt on hieno meininki, kun kattelee tuonne ympäriinsä, niin kyllähän tämä niin kuin tosi upealta näyttää. Tsekataan sitä fotomodea tuossa. Oi, vielä mä nyt rusikoin tätä mun autoa. Mutta ei sieltä fotomodea nyt, kun ollaan täällä siltojen alla. Mä en nyt halua mitään tämmöistä kuvaa, vaan tuosta ihan päästään tuohon kadun varrelle, että saadaan hienoja värivaloja siihen mukaan, niin sitten mennään kahtelemaan sitä. Hienot heijastukset on myös tuossa autossa. Heijastukset oli vielä kohtuullisen vaikeita asioita siihen aikaan. Niin tässä kyllä on
kaikki valot ja muut tosi upeasti heijastuu sekä noista kiiltävistä ikkunasta että tosta pellin pinnasta. No niin, siinä on hyvä paikka fotomodelle. Katsellaan ensin yleisöä. Fokusta päällä. Fokus ei toimi kuin autolle vissiin. Tuota yleisöä, siis jos sitä kattelee niin kuin nyt me mennään ohi niin nopeasti, niin se on blurria, mutta tämä oli yksi juttu, mitä ei niin kuin vielä siihen aikaan ollut, että siellä yleisössä on itse asiassa niin kuin oikeasti ihmisiä, vaan yleisössä oli vaan semmoista niin kuin mössöä, niin tässä mä muistan, että ennen julkaisua kuvattiin ihan niin kuin yleisössä seisovaa porukkaa. Siinä on se auto, kun me painetaan fokusta, niin se lisääntyy. Se on nyt, että tämä takana oleva on enemmän tuommoinen blurrattu. Kyllähän se siis pakko myöntää, että siinä missä sitä silloin katteli silleen, kokeillaan pysäyttää tämän auton, saadaanko me. Älähän nyt riehu. Noin. Tuleeko siitä tarkempaa kuvaa sitten ainakin yleensä? No siinä se näkyy nyt ihan hyvin. No eihän ole nyt mitään niinku upeita hahmomalleja ole, mutta jokainen siellä yleisössä on kuitenkin niinku oma yksilöllinen itsensä, niin se oli siihen aikaan aika cool juttu. Oh, mitä mä tein? Mä kallistin sitä kameraa. Mitä mä teen? Elä nyt kääntele. Joo, näitä siis näitä fotomodella otettuja kuvia silloin, kun näki jossain, niin oli just silleen, että nyt ei enää erota oikeasta elämästä, mutta kyllä mä tässä nyt ehkä, katsotaan minkälainen kuva siitä, kyllä mä tässä nyt ehkä niin kuin vielä huomaan sen eron, että onko tämä nyt oikeata maailmaa vai videopeliä, niin kyllä mä ehkä tässä nyt vielä jotenkuten sen pystyn kertomaan. Mutta oman aikanaan, silloin ei ollut silmä harjaantunut vielä niin kuin Gran Turismo 7, niin silloin se näytti oikeasti tosi, tosi hienolta. Mutta kyllä me nyt, siellä on Samsungin mainoksia, Samsung oli iso yhteistyökumppani Xbox 360 silloin julkaisun aikaan. Pistetään tuosta peliä niin vähäksi aikaa vielä kovemmalle. Samaan aikaan törmäillään, mutta kuullaan vähän auton murinaa paremmin. Näihin upeisiin Ferrarin ääniin päätetään tämä video. Kiitos katselusta. Tässä oli Retroykä pelaamassa Xbox 360 Project Gotham Racing 3. Ja edelleen pysytään Xbox 360:ssä, eli seuraava peli tulee myös olemaan Xbox 360 peli, kun niitä nyt on toivottu, niin tehdään nyt Xboxia välillä. Mutta pidemmittä puhetta, nähdään seuraavassa jaksossa. Kiitos katselusta.